Tervetuloa sisäisen rauhan ja hyväksynnän harjoitukseen. Tätä harjoitusta varten etsi itsellesi hyvä paikka, rauhallinen tila ja hyvä asento. Voit istuutua tai mennä makoilemaan. Kun olet valmis, aloita sulkemalla silmäsi. Anna itsesi vain olla. Sinun ei tarvitse osata eikä yrittää mitään. Hyväksy kaikki, mitä koet. Tule sitten tietoiseksi omasta kehostasi. Ja anna sen rentoutua. Voisit ikään kuin sanoa omalle kehollesi, että nyt voit rauhoittua. Nyt sinun ei tarvitse yrittää yhtään mitään. Kuuntele kehoasi. Ja koe, kuinka oma läsnäolosi saa kehosi rauhoittumaan. Jos koet tukoksia jossain puolella, jännitteitä, voit ikään kuin kohdistaa huomiointisi sinne ja sanoa niillekin, että nyt on lupa rentoutua. Ja jos ne rentoutuvat, kaikki hyvin. Jos eivät, kaikki on hyvin silloin. Hyväksy se, mitä juuri nyt koet omassa kehossasi. Tule sen jälkeen tietoiseksi sydämesi alueesta ja tunteista. Anna niidenkin rentoutua. Kerro tunteillesi, että nyt ei tarvitse yrittää yhtään mitään. Nyt voi sisäinen rauha läpäistä kaikki tunteet. Kuuntele. Havainnoi sydämesi aluetta ja tunteita. Ja jos koet jotain vaikeaa, hyväksy se ja anna sille lupa rentoutua. Kaikki on. Nosta sitten tietoisuutesi pään alueelle, ajatuksien alueelle. Ja tule tietoisiksi
päässäsi juuri nyt liikkuu? Hyväksynne. Ja kun sinusta tuntuu, voit antaa niidenkin rentoutua, rauhoittua. Ei pakottamalla, vaan lempeällä hyväksynnällä, joka on sisäisen rauhan edellytys. Kasvata ikään kuin tilaa ajatuksien väliin, tunteiden väliin. Ja voit lopulta tiedostaa oman huomioivan voimasi. Sen, joka havainnoi ajatuksia, tunteita ja kehoasi. Ole vain läsnä tässä voimassa. Sinun omassa voimassasi. Lopulta tulla takaisin omaan kehoosi, liikutella sormiasi, käsiäsi ja avata silmäsi. Kiitos ja säilytä tämä rauha, tämä hyväksyntä koko loppupäiväsi.